kukko. Kun kukko läiskytti siipiänsä, niin lentävänsä se luuli. Se huomas aidalle pääsevänsä, kun sattui myötäinen tuuli. Nyt kukko laukesi laulajaksi ja taiteheksi sen keksi. Niin kukon laulua ihanaksi sai sana kiittäneheksi. Jo kukon äänikin halkes aivan ja sortui surkean lailla, mut kanan kiitokset maksoi vaivan, hän niit ei vielä ole vailla. Se oikein totta on tämä taulu, on taideastetta monta, mut kanan mielestä kukon laulu on suurta vertaamatonta. J.H. Erkko.